Hyvä alkanutta vuotta. Eilen oli Suomen urheilun huippuhetki, urheilugaala. Järjestelyltään se alkaa olla aika tyylikäs ja samalla se piirtää kuvaa suomalaisen urheilukulttuurin muutoksesta ja liikunnan ja urheiluasemasta Suomessa. Tässä muutamia omia havaintoja. Usein sanotaan, että lajien välinen vertailu on turhaa. Ehkä saattaa olla, mutta ainakin se on mielenkiintoista ja tunteita herättävää. Silloin kun yleisö äänestää sykähdyttävintä hetkeä, kyse on puhtaasti subjektiivisesta kokemuksesta. Mutta kun ruvetaan oikeasti valitsemaan vuoden parhaita, niin silloin lajien välisellä vertailulla, lajien globaalilla asemalla ja harrastaneisuudella täytyy olla merkitystä. Tämä näkyy aika hyvin jo muissa palkintokategorioissa ja yleisöäänestyksessä, mutta valitettavasti vuoden urheilijan valinta ja sitä kautta urheilutoimittajien liitto laahaa vähän kehityksestä jäljessä. Itse uskon kuitenkin, että tulevaisuudessa vain mitalit ja mestaruudet ei ratkaise, vaan Mikko Ilosen ja Petteri Koposen ja Niklas Moisanderin tapaiset tyypit pärjää entistä paremmin. Joukkueurheilun ja erityisesti isojen pallopelien huomio kasvaa jatkuvasti. Tästä parhaana esimerkkinä susijengi ja myös huuhkajat ja lentopallomiehet saa jo paljon huomiota. Tämä tulee tulevaisuudessa lisääntymään ruohonjuuritasolla, seuratoiminnassa, harrastajamäärissä. Kehitys on ollut jo pitkään tämän suuntainen. Yksi positiivinen muutos, mikä näkyy valmentamisessa ja erityisesti joukkuevalmentajien puhetavassa on se, että puheet äijäkulttuurista ja työnteosta ja itsensä uhraamisesta, aggressiivisuudesta on kääntynyt enemmän siihen, että miten joukkuetta rakennetaan, miten ihminen kohdataan, vuorovaikutusta, vastuunjakamista. Tämä on positiivinen muutos. Tietenkään harjoittelu ja työnteko ei ole mihinkään kadonnut, mutta nyt on rinnalle ja ohi tuotu muita vähintään yhtä tärkeitä asioita. Yksi ilahduttava asia on se, mikä näkyy myös urheilugaalassa, on että seuratoiminta, urheiluvaikuttajat, taustatekijät, tiimit tuodaan vahvemmin esiin. Huippu-urheilu on kuitenkin vaan kirsikka kakun päällä. Sillä ei ole varsinaista itseisarvoa. Sen merkitys mitataan sillä, että kuinka se innostaa ihmisiä osallistumaan, aiheuttaa tunteita, keskustelua ja ennen kaikkea innostaa lapsia ja nuoria liikkeelle.